moi. Okei, Will, du on herännyt. Sillä on hirveä nälkä ilmeisesti. Mitäs aiot tehdä ruuaksi? Ottaa annoksen, jotain aiemmin valmistettua. Ah, näitä juustoleipiä oli vielä. Okei, mietit siinä itseäsi samalla kun syöt. Minkä takia sä oot kireä? Ai vielä sen tulipalon takia. Onks tää muita syitä? Vessahätä. Mutta vähän flirttailuttaakin kuitenkin. Mekkä mä vessassa sen jälkeen, kun saat syötyä sen. Oi ei. Onko ongelmia? Voi raukka, kauanko toi kestää? 2 tuntia vielä. Okei, kyllä me se kestetään. Jos olisi ollut pitempään, niin oltaisiin menty kylpyyn tuossa, mutta ei nyt tällä kertaa. Mua edelleen tää ääni ihan mennyt. Eilen illalla nousi kuume jälleen kerran. Saa nähdä, milloin tää menee oikein ohitse. Tuo TV häiritsee kyllä mua, kun se on tommonen noin dyn. Mutta ei me nyt vielä tehdä sille mitään. Me niin harvoin käytetäänkin sitä. Mene syömään tuo loppuun asti, sika. Oot saanut käytyä vessassakin kerran, niin saat syödä sen ihan kunnolla loppuun. Onko hyvä? Niin, mä viime jaksossa kyselin sitä, että mitä mun pitäisi tehdä miekkosten suhteen. Siellä hirveän monet ehdotti Janskia. Valitan. Janskia mä en tuu miehekseni ottamaan. Se on liian nuori mulle, hei ihmiset. Se on teini. Mä oon aikuinen nainen. Pitää olla samaa ikäluokkaa oleva. Mä luulen, että mä nyt tässä jaksossa meen ihan johonkin kaupungille tai johonkin ja katsotaan, että löytyykö sieltä ketään kivaa. Ja jos ei löydy, niin sitten mä teen seuraavaa jaksoa varten jonkun miekkosen johonkin muualle asumaan sitten, että katsotaan, miten meidän suhde edistyy sitten. Onko hyvä? Vähän on tommonen ihme irvistys päällä. Milloin mun pitää mennä töihin seuraavan kerran? 2 päivän päästä. Okei, loistavaa. Hei, vaihdas vaatteet. Arkivaatteet. No niin, ja sitten lähdettiin johonkin. Matkusta. Mihin me muuten mennään? Katsotaan. Osaatko matkustaa? Okei. Osaa se. Noin mikki mutetettu ja yskitty. Mä haluaisin mennä johonkin niinku... Pitäisikö me mennä kirjastoon tai... Jos me mennään kuntosalille. Kautta, jos me saatais vähän treenattua paksummat reidet itsellemme. Koska ne on vähän liian ohuet. Hirveen tarkkaa on kyllä tämä elämä. Voi ei. Katsotaas, miten tää toimii. Mä en tiedä yhtään, että toimiiko toi, niin kun, miten toi kropan muokkaus, että tapahtuuko siinä edes mitään. Keitäs täällä on? Täällä on Toni Lorula. Täällä on joku. Keitäs muita täällä on? Moi Toni, mitä kuuluu? Onko se minkälainen tyyppi? Mä en tunne sua vielä. Mä häiritsee toi musiikki, saanko mä se jotenkin pois? Peliasetukset. Musiikki. Siepataanpa kaikki pois päältä. Voi ei, pitääkö mun kaikki nää naksuttaa? Katsotaan. Ei pysty keskittymään, kun kuuluu tuommoista niinku muka-sanoilla olevaa musiikkia samalla. Ihan hirveesti. Miksei tässä voi olla jotain semmoista niinku ota musiikki pois päältä -nappia? Se olisi kiva. Jos sellaisen saisi vain tähän jotenkin. Okei. Okay. Otan muutokset käyttöön. Ei, se laulaa siltikin. Miten mä sen saan pois? Onko täällä sitten joku peliasetukset? Ei musiikki. Äänen toisto. Musiikki nollassa. Esine musiikki. Onkohan nyt? Kata. Yes, mahtavaa. Okei. Okay. Mikäs sulla on niin kun, ideana tässä? Poseerataas vähän viettelevästi sulle. Minkäs näköinen heppu sä oot? Sun tatuointeja.
Sitä ei ihan tykkää. Mitä sä selität? Ai sä haluaisit tommosen niin kuin ilkikurisen sähköisen kädenpuristuksen. Kyllähän se onnistuu. Oliko kiva? Joo, se tykkäs siitä. Oi, Tonikin on flirttaileva. Otetaan puheeksi rakkauselämä. Mites sun rakkauselämän kanssa on laita? Tuossa ei ollut lauseessa mitään järkeä tässä vaihteeksi, mutta... Onko se sinkku? Se pitää kysyä. Ettei käy niin kuin viimeksi. Kyllä se ainakin nyökkäs. Se on sinkku! Yes. Ai se sanoo silleen, että mutta en ehkä kauaa. Mistä sä tykkäät? Kysytään... Keskustellaan peleistä. Tykkääksä peleistä? Mä tykkään peleistä. Se ei tää tykätä peleistä. Ei. Ei oo pelit ton juttu. Tykkääksä vitseistä? Tylsää on. Oi ei. Miks sä Toni oot niin tylsää? Se on hieno tatskakin ja kaikkea. Ei oo hauskaa. Valitetaan tylsistymisestä. Onks suakin ihan yhtä tylsää kuin mulla? Oot tylsä hei tyyppi. Joo, tuo samaa mieltä. Kyllä. Mitäs sä muffinsseja, niin vois helpottaa? Ehdottaa hauskaa tekemistä. Mikä olisi hauskaa tekemistä? Okei. Joo, tuo innostu jostain. Ei. Ei, tuon ehdotus ei ollut hyvä. Ei taida Tonistakaan tulla meidän miekkosta. Nyt mua nolottaa. Me pitämään itsellesi kannustuspuhe tänne. Älä juttele Tonin kanssa enää. Ei oo kiva miekkonen se. Vaikeaa tämä. Noni. Sä pystyt siihen. Kyllä. No niin, nyt sä oot taas iloinen. Joo, mutta meidän piti treenata. Juoksumatolle tietysti. Siinä varmaan jalat saa kyytiä. Mukomakin tikku jalkainen. Mikä ongelma? Ai toiko on tulossa siihen justiin? No tuu tähän sitten. Kyllä sä haluat viereenkin mennä. Sama laite. Ai niin on mua eri vaatteet. Jee, mä osaan kuntoilla. Oi ei, en mä osaakaan kuntoilla. Ainakin mä yritän. Saatiin hiukset hienosti ponnarille. Okei, hop hop. Tästä haluu tehdä. Jutella jonkun kanssa. Moi. Ai toi ei tykkää musta heti alkuussa. Hei Pirkko, voiko sä opettaa mua tän laitteen kanssa? Miten tää toimii? Noni. Tuossa niinku kumpikin puhuu samaan aikaan. Okei, eli tuolla aivan juostaa. Kiitos vinkistä, hei. Voi esittäytyä sua samalla. Hei, mä oon Vildy. Miks sun Vildy tolmonen niinku hirveen ylimielinen ilme? Oi ei. Mistä nuo saa esittäytyä? Esittäydy nyt jo. Anta mulle vinkkejä niin kun, tuosta juoksemisesta ja sen takia niin kun, osaan sitten juosta paremmin. Mä haluaisin mennä lenkille. Mä en tykkää tosta ilmeisesti. En mä halua sulle jutella. Mites sinä? Rohkaise silmiä kuntoilemaan. Kuntoile tyyppi. Enkö mä nyt saa esittäydyttyä? No niin, nyt mä en taas osaa. Hei, mä hikoilen. Ihan niin kuin tosta olisi tullut äsken hikikarpaloita. Kyllä siinä jotain pomppii. Mä tiedän, mitä siinä poppii kaulalla, mutta... Jotain. Mä haluaisin edelleen mennä lenkille. Katsotaan, kun toi pylväs menee tosta ylös asti, niin miten meille käy.
Okei. Okay. Ah, mä... Wow! Se nousi tuo juttu. Onkin vähän haastavampaa, kun ei liian vaativa oli. Hölkkää reippaasti. Anna mennä. Kuntoilee tehokkaasti. Edelleen on tylsistynyt. Noniin, eiköhän toi riitä. Katas, osaatko sä nyt esittäytyä tälle? Me on tuossa juteltu jo pitkä aikaa, mutta... Mä lähi. Ai mä lähi hölkkäämään. Okei. Okay. Mennään sitten hölkkäämään. Selvä. Ei siinä mitään. Mitäs täällä on? Mä oon likainen. Oi ei! Pitää mennä kotiin kylpyyn sitten. Eli me tavattiin Toniin, mutta Toni olikin tylsä heppu. Näkyykö täältä ketään muuta, joka olisi hauskempi? Me jaksoin juosta tähän asti. Okei. Okay. Mun puhelimeni soi, kuka mulle soittaa? Se on isä. No mä soitan siihen kohta takaisin tämän jakson jälkeen. Onko täällä ketään tyyppiä? Aika hiljasta. Ei. Okei, mennään kotiin. Palaa kotiin. Mä haluaisin tanssia, en mä halua tanssia. Okei. Katsotaan, kun päästään kotiin, niin käydään... me ollaan ihan likasia. Käydään suihkussa sen jälkeen ja katsotaan, miten sitten käy. Meillä kuitenkin energiaa taisi olla vielä ihan kivasti. Okei. Okay. Suihkuun. Apua paljon juttuja. Käy virkistävässä suihkussa. Jo energiaa mulla on vielä paljon. Mä haluaisin soittaa jollekulle. Ei mä nyt soita kenellekään, koska mun pitää päästä sinne... johonkin, että mä voin löytää miekkosen itselleni. Nyt mä oon erittäin energinen. Mikä tää heppu on? Moi? Kuka sä oot? Aaron. Moi Aaron. Sekin näyttää vähän vintage beefiltä. Täällä on yksi toinenkin tyyppi. Niin se Bob näyttää vintage beefiltä. Ehkä tää on kivempi tää Aaron. Tossa on joku tylsistynyt heppu. Moi Aaron. Säkö tykkäät autoista? Mäpä oon nyt ihan kiltti ensi alkuun. Intoillaan mielenkiinnon kohteista. Se taisi olla ihan niin kuin innoissaan samoista asioista. Sekin on energinen. Pompsautetaan meidän lantioita vähän yhteen. Mitä se olisi? Okei, okay, nyt tulee. Pomps. Oi vitsi. Laamat on kivoja. Hei, keskustellaan kuntoilutekniikoista. Olisiko sinulla jotain vinkkejä? Ei, Aaron! Älä jätä minua, Aaron. En mä päästä sinua lähtemään. Sori. Hengailisitko sinä mun kanssa? Miten ois? Kyllä se taisi suostua. Jee! Mäpä on hauska. Mä kerron sulle kopkopitsin. Kopkop. Ei! Tuommoisessa pisuaarissa kopkotella. Outo sana. Koputella. Se on sana. Kannustetaan sua vähän. Ihan mukava keskustelu meneillään. Minkälainen sun päivä on ollut? Keskustellaan syvällisesti. Hei, mä voin korjata jonkun sadon tuolla. Mä nyt kun mä yritän iskeä tätä miestä. Ollaan romanttinen. Hei, onko se sinkku? Se pitää varmistaa. Ne ei koskaan ole sinkkuja. Nauraa vielä.
On se! Jes! Nauraa se, että mullako muka olisi tyttöystävä. Hei, harmaa tyyppi, älä tuu eteen. Oi, mulla on syvä yhteys tähän heppuun. Tohtisinko mä flirttailla vähän? Haluaisitko sä ruusun? Kato taas. Ruusut on aina kivoja. Oi, se tykkäs ruususta. Jee. Okei, mä sain karismaakin vähän. Loistavaa. Oh, me halataankin täällä ihan itseksemme. Lisää vaihtoehtoja, romanttinen. Flirttaillaas vähän. Oi, säkin on flirttailevalla tuulella. Aaron, mitäs kuuluu? En mennyt ensisuudelmaa noin vaan. Apua. Heitetään joku oikein kunnon iskurepliikki. Mä tiedän, miten juustovoileivät liittyy siihen asiaan, mutta... Oi. Kyllä, tää tykkää. Mäpä poseeraan vähän viettelevästi. Tässä niinku tyypit kävelee meidän läpi. Kautta mun viettelevä poseeraus. No olipa tosi viettelevä. Ai. Tyyppi lähti juoksemaan jääkaapille. Hei moi. Mä niinku jäin tänne juttelemaan itsekseni. Selvä. Palataas kotiin. Hei, Janski! Eikö se on mun luona? Moi Janski. Tuu sisään. Täällä on niinku... Mulla on nyt Miekkonen kylässä kyllä, Janski, että... Että oikein Hei, tää hajotti mun lasin! Sika! Tai mä tykkään tästä tyypistä, se siivoaa täällä niinku omakätisesti. Mä olin vähän niinku sieltä, moi Janski, tuota nyt ei oo ihan hirveä hyvä hetki tulla. Mistä voi tuon? No ei se voi mennä tietokoneelle, koska tää tyyppi on tietokoneella. Janski, mitäs me tehdään? Ollaan ystävällisiä. Mitä me tehdään? Juoruilla on naapureista. Juoruilu on aina kivaa. Onks Aaron mun naapuri? Ehkä mä juoruilen siitä sitten Janskille. Ehdotatko, että mun pitäisi mennä vaihtaa vaatteet? Sori, ei onnistu. Tänne ehkä mä vaihdan. Bilevaatteet. Tässä näin pyörähdän ja... Mihin me vaihtaa? Tohon. Okei. Niin. Hei Aaron. Tuota... Pitäisikö mun kokata teille ruokaa? Pitäis varmaan. Tarjoile päivällinen... juustomakaronia. Tällä ei kyllä mahdu kolme tyyppiä syömään, mutta... Katsotaan, osaanko mä kokata näille. Jo tuokin miettii ruokaa tuolla parhaillaan. Okei, mites onnistuu? Älä nyt sekoita tolleen! Sä vieläkään osaa. Älä tiputa sitä... Noniin, hyvä. Joo, nälkä on, mutta teet tuota ruokaa. Älä unohda sitä. Mitä se Janski juttelee siellä? Hei! Älä unohda tätä! Janski! Mun ruoka palaa pohjaa. Janski! Anna mun kokata! Hirveä nälkä on, mutta... Noniin, jatkuu. No Aaronilla on hirveä. Ei kukaan nähnyt tuota. Jes, mä opin jotain lisää reseptiä. Ihan hyvin menee tää kokkaus kyllä. Okei, tulkaa syömään ihmiset. Janski, sä oot syönyt jo vissiin, mutta... Minä syön tuossa. Jutellaan tässä samalla. Mitä me tehdään? Hauska. Esitetään imitaatio. Me kerrotaan ankkavitsi. Ankkavitsit on hauskoja. Ne tykkää kelloista.
Mielenkiintoisia imitaatioita sulla. Tykkään näistä hiuksista. Outo ankkavitsi. Apua, ääni menee! Voi ei! Ei! Mä jouduin mutettamaan mun mikkini kuin yskin ja Aaron lähtee sillä väli. Jaski, sä tulit nyt häiritsemään meitä. Törkeä, pyydä poistumaan, pyydä poistumaan. Tekis mieli pyytää poistumaan, mutta jutellaan peleistä vähän. Aaron, olisit syönyt, mä kokkasinkin sulle ruokaa. No. Mitäs me tehdään Janskin seurassa? Äsken mä neuvon sua vähän ihmissuhdeasioissa. Ei! Janski, sä oot tylsää seuraa nyt! Sika, mä olisin sakkipöydän. Osaatko sä syödä sitä siinä samalla? Ehdotetaan hauskaa tekemistä. Kalastamaan pitäisi mennä. Kerrotaan mukaansa tempaava tarina. Ei mennyt kutsutakaan syömään. Tehdään jotain hauskaa. Kerrotaan kop-kop-vitsi. Janski ei oikein huvita lepakot. Ihmeilmeitä. No olikin hauskaa, jee. Laamatkin on kivoja. Okei, nyt mä oon leikkisällä tuntella. Hauska. Kerrotaan sisäpiirin vitsit. Hei Janski, eiks ne kellot oo tosi hauskoja? Kautta otetaan kuva tästäkin. Oh. Oi ei. Okei, kiusatellaan ilkikurisesti. Hei, mihin sä meet? Pelaamaan tietysti. Siko. No, siivoa toi juttu sitten, kun ehdit, ja laita tuo jääkaappi. Taas kun sä pelaat? Palikkapeliä totta kai. Oi ei. Janski. Kun mä nyt tein jotain ikävää sulle. Mä kerron sulle salaisuuden. Mä voisin trollata nettifoorumeilla. Janski, voitko tulla kuuntelemaan mun salaisuuttani? Sika. Mä oon laittanut banaanin kuoreen johonkin. Joo, kyllä. Pyöritään silmiä hassusta. Kato, miten mä pyöritän nyt. Katopas tää. Mitä ihmettä? Janski on hassuttelija, vai niin? Kerrotaan sisäpiirimiksejä sitten. Janski, tiedätkö, mä oon rikollisnero? Oi ei. Hei, mä oon vessahätä. Sori, Janski, pitääkö yhdä vessassa? Mulla on uusi ystävä. Jee. Se loistavaa meininkiä. Mutta vessaan pitäis päästä. Janskia väsyttää. Mene nukkumaan. Mokomakin sika. Sitten mun pitää käydä suihkussa. Käydään virkistävässä suihkussa. Kelataan vähän. Eli meillä on ihan potentiaalinen miekkonen tässä nyt kyllä saatavilla sitten. Mennään nukkumaan. Ja katsotaan, kutsutaan huomenna se Aaron tänne mun luokse kylään. Niin katsotaan, miten meille käy. Töihin... Ei, kun mun pitää mennä töihin 7 tunnin päästä. Voi ei. No, mitä sä haluat tänään tehdä? Siistiytyä peili edessä. Ei ole peiliä, sori. Halata jotakuta. No ei ole ketään halattavaakaan. Kohta pitää mennä töihin. Kaipaa me vaan käydään ensinnäkin vessassa jälleen kerran. Ja otetaan... Ai, siivotaan.
Pitää siivota. Miksi mun hygienia ei noussut niinku täysin ylös asti? Käydään kylmässä suihkussa. Okei. Siivoan ne lautaset siitä ja sitten suihkuun. Tai no ei me kylmää suihkua haluta, me halutaan virkistävään suihkua. Hirveä nälkäkin on. Syö aamiaista kaurapuuroa. Ai, mikrokaurapuuroa. Loistavaa. Osaatko kukata? Tuo menee joku tyyppi. Onnistuuko? Jännityksellä odotamme, osaako Vildy kokata kaurapuuroa. Ainakin mikro hurisee. Okei. Oi! Aika hyvän näköinen kaurapuuroannos. Kelpaisi mullekin. Mikäs on laatu? Hyvä. Oliko hyvä? Ihan joo. Juttelen vähän itsekseni tässä. Ihan fiksu olen kyllä. Syö sitä. Sika, hidas. Puoli kulhoa yhdellä lusikallisella. Oi, kyllä se oli hyvää. Tuoreita vihanneksi oli kaurapuurossa ilmeisesti. Selvä. No, mutta ehkä me tehdään niin, että... Ei! Mitä? Keskeltä kylmä, en mä osannutkaan. Voi ei. Niin, tehdään niin, että jätetään tämä jakso tällä kertaa tähän. Meillä on nyt potentiaalinen miekkonen, se Aaron, missä meidän Aaron on tuolla. Voi, me ollaan kyyhkyläisiä. Me ei vielä tiedetä sen piirteistä yhtään mitään. Meidän verivihollinen on edelleen vihollinen. Mutta jatketaan ensi kerralla. Katsotaan, mitä sitten käy. Nyt mä pelaan jalkapallopeliä. Nähdään siis. Moi moi!